5G tarkoittaa 5. sukupolven tietoliikenneverkoissa ja tämä 5G on merkittävästi nopeampi ja tehokkaampi ja se antaa myöskin uusia mahdollisuuksia uusien palveluiden ja toimintojen kehittämiseksi. 5G Start-hanke, valmistautuminen 5G Hämeeseen, datamäärät nopeasti kasvaa, tulee uutta teknologiaa ja uusia tietoliikenneyhteyksiä. Me osattaisiin siinä tilanteessa olla valmiina ja hyödyntää niitä kaikkia mahdollisuuksia, mitä nämä uudet teknologiat ja uusi data antaa meille mahdollisuuksia. Kaiken kehittämisen perustana älykäs tietoliikenneinfra. Älyinfra voidaan oikeastaan jakaa kahteen eri osa-alueeseen, eli tiedonsiirtoon tarkoitetusta infrasta, joka käsittää mobiiliverkon yhteydet ja kiinteät tietoliikenneyhteydet ja sitten tämmöisen passiivi-infran, putki-infran maan alla, johon tietoliikennekaapeleita voidaan sitten asentaa. Toisaalta se voidaan käsittää myös tämmöisenä datan keräämisen ja hyödyntämisen tasona, jossa esimerkiksi rakennetusta ympäristöstä pystytään hyvin erilaisten IoT-sensoreiden avulla keräämään dataa ja tietoa ja hyödyntämään sitä sitten älykaupunkialustan avulla. Älyinfran hyödyntäminen niin mun mielestä vaatii ennen kaikkea rohkeutta. Älykaupunkialustoihin investoiminen kuntien toimesta niin ei ole vielä yleistä Suomessa, mutta jokaisen kunnan sitä pitäisi lähteä miettimään, koska saadaan vietyä sitä kunnan omaa digitalisaatioa edelleen eteenpäin ja teknologia kehittyy kovaa vauhtia eteenpäin, niin osaaminen on yleensä se, joka vähän laahaa perässä ja osaamisalueiden puutteita niin pitäisi pystyä tunnistamaan hyvissä ajoin etukäteen ja panostamaan koulutukseen ja osaamiseen. Me tunnistetaan, että yliopistoissa ja korkeakouluissa ja missä tahansa oppilaitoksilla, kun osaaminen nopeasti siiloutuu sinne vähän omaan osastoonsa, tämä 5G-mökki on tuotettu tällaisiksi ympäristöksi, jossa on helppo tavata eri alojen ihmisiä ja sitä kautta lähteä miettimään ratkaisuja yrityksille ja muille organisaatioille, minkälaisia ne tämän hetken palvelut, joita 5G:n yli voidaan tarjota. Ja voisiko sanoa, että tuodaan tällainen neutraali innovointiympäristö minne vaan. Asemanrannan projekti oli erittäin mielenkiintoinen. Aika monella muullakin paikkakunnalla ja kaupungilla voi olla tämä sama tilanne kuin meillä oli tässä. Meillä ei ollut valmista virtuaalimallia, mihin me voitaisiin sitä tehdä, joten me jouduttiin tämä virtuaalimalli rakentamaan avoimista lähdeaineistoista. Ja sitten sen päälle rakentaa tämä Asemanrannan uusi visualisointi yhteistyössä Hämeenlinnan kaupungin kanssa. Katsottiin läpi suunnitelmat, saatiin arkkitehtuurimalleja, jotka sitten implementoitiin tähän kokonaisratkaisuun. Ja näiden päälle sitten rakennettiin vielä datapisteet ja datat, jotka yhdistettiin eri lähdeaineistoista eri yhteistyökumppanien kanssa. Puhutaan me sitten kaupunkimalleista tai data-alustoista. Niiden kehittämistä ja tilaa on tärkeää miettiä kokonaiskuvassa. Jos me saataisiin koko Kanta-Hämeen alueella yhteiskehittämisen malli esimerkiksi, niin meillä olisi kokonainen patja, mitä kaikki voisi hyödyntää, eikä siten, että jokainen kehittäjä erikseen joutuu tekemään yksittäistä tilkkutäkkiä humppilasta hattuun. Me ollaan vasta päästy alkuun ja on erittäin tärkeää, että näitä mahdollisuuksia kartoitetaan nyt ja jatkossa ja mietitään, että kuinka ne kehitysmallit, ne yhteiskehittämisen mallit tukee myöskin sitä teknologian kehittymistä ja sitä hyödyntämistä. Hyödyntäminen ei ole pelkästään tekninen asia, vaan se on ennen kaikkea se yhteistyöasia, yhteistä pelisäännöistä, yhteisistä toiminnoista, mutta ennen kaikkea tekee meistä ja meidän seudusta vetovoimaisempaa niin yrityksille, asukkaille kuin myöskin kaikille muille. Miten kaupunki tulisi valmistautua tähän asiaan? Minkälaiset lähtökohdat niiden rakentamiseen tarvitaan? Ja siinä tämä hanke oli aivan erinomainen. Ilman tämmöistä erillistä hanketta ja sitä osaamista, minkä hankki siihen pystyi tuomaan kumppaniensa kanssa, niin emme pysty tässä samalla tavalla tekemään.